No Johanna on semmoinen energiakimppu, joka on aina tavoitettavissa, suhtautuu kaikkeen can-do-mentaliteetilla ja se myös sitten toteutuu. Eli Johannan kanssa ei jää pulaan koskaan. Olen Petri Perälä ja olen tuotesuunnitteluyrittäjä. Johdan yritystä nimeltä Dream Devices Mechanics. Me ollaan asiakkaan tuotekehityskumppani ja sen lisäksi me tarjotaan asiakkaille myös tuotteiden valmistamista. Eli ollaan aika lailla tämmöinen kokonaisvaltainen tuotesuunnittelutalo. Me ollaan Painolan kanssa tehty yhteistyötä nyt reilu vuosi. Meillä oli tarve kumppanille, jolta me saadaan painotuotteita ammattimaisesti tehtynä, toteutettuna ja nopeasti. Meillä oli tosiaan tarve yhden asiakkaan tuotteisiin tuleviin esitteisiin tai käyttöohjeisiin ja siihen Painola oli osuva kumppani. No parasta Painolassa on se, että he pystyvät auttamaan myös sitten sen painotuotteen suunnittelemisessa. Eli hyvin usein, kun meillä on erilaisia tarpeita, tuote tai esite tai käyttöohje pitää sovittaa johonkin pakkaukseen tai miettiä, mistä se materiaalisesti se tehdään, niin Painola on tässä myös avuksi. Ja Painolan tuoma lisäarvo tässä on sitten suoraan lisättävissä siihen lisäarvoon, joka me voidaan sitten taas välittää omalle asiakkaallemme.